iso juttu on se, että sä tunnistat tämän suunnanmuutoksen, niin kun esimerkiksi kun on kääntymässä puolustajaksi sun tehtävä, niin että sä et menetä sitä sun positiota. Koska suorissa hyökkäyksissä position menettäminen, niin se on aina tässä vaarallinen vastaisku. Kello on saatu kuntoon, siellä oli 15 minuuttia johtaan syystä. Nyt on saatu oikea, eli 10 minuutin peliaika. Kello on seuraavan maalin tekijä tässä 10 minuutin jatkoajalla. Jatkaa välieriin, toinen joukkue lähtee kotiin ja nyt on sitten kiekkokontrolli äärimmäisen tärkeä. Tähän tulee Nymanille vähän kiire, mutta nyt Suomi pääsee ensimmäisenä kiekkoon ja se on hyvä uutinen se. Ja toi jäässä on kuule aika paljon tota lunta ja loskaa ja vähän epätasaisuutta, että kiekon käsittely ei ole niin helppo. Lassila tulee itse sieltä välistä, tulee läpi! Lassila tekee käsittämättömän tempun! Jere Lassila, Suomen kapteeni! Ei paljon odottele, 24 sekuntia coast to coast! Kiekko maaliin, Slovakia kotimatkalle ja hyvää yötä! Olipa upea maali tähän ja en tiedä Iika, ihan tätä en nyt nähnyt. Ajattelin, että tässä palautellaan ja leikitään kiekkokontrollileikkiä. Jere Lassila toteaa, että ei muuten leikitä. Mistä ihmeestä Jere Lassila veti tollasen jutun takataskusta? Voi hyvää päivää, mikä tässä se tulee uudestaan. Saliin jättää ja sitten lähdetään. Sterbak. Ei, Petrovski menee Sterbakin ja Petrovskin välistä. Kaikista pelaajista vielä näiden kahden pelaajan välillä. Tässä nähdään. Sterbakki luulee, että se oppi täällä. Me, kun annat keskustaa, niin meipä sieltä. Siinä taisi Maxim Sterbak luulla vähän niin kuin minäkin, että tässä ruvetaan kiekkokontrollilätkää pelaamaan. Joo, että Lassila vähän palauttaa tosta, mutta ei. Käytti, hei, toi linja aukesi tosta. Okei, no mä menen tosta. Ui sisään ja pistän muuten takatolpalta tuon tyhjiin tuon 60-24 Jere Lassila maalin tekijänä ja Salinille tuohon syöttö varmasti myöskin merkitään. Olipa fantastinen maali. Suomi voittaa ja etenee välieri. Mistä voi käydä ostamassa Jere Lassila fanipaidan? Me lähdetään sitä selvittämään Iika seuraavaksi. Me siirretään puheet studioon. Are you listening? Damn.